Huomenta. Huomenta. Rekka-autolla. Juu. Kahvi, 1 blommi. Mercedes. FPJ 367. Mikä väri on? Valkoinen. Mitä kolme? Kahvi. Kofe. Montako plummia? 1. Selvä, tuli. Anna nyt yksi EMR. Olen se miksi meidän. No se EMR tuosta EMR. Näitä ruoaa. Juu. Kytytään. Kytän näin. Tos. No Moskova. No, ei voi mitään. Ekologiavero on tää ympäristön suojeluun mukaan menee se raha. Sinne kun lyö ihan minkä tahansa vähän isomman suomalaisen setelin tai vaikka venäläisen setelin, niin ei niillä ole rahasta antaa takaisin. No, Krims on sukunimi ja Sven Erik on etunimi. Kotkasta ihan paikallisia alkuasukkaita. 37. Vaimo on ja 3 lasta. 3,5 vuotta ja 2 vuotta vähän päälle on kaksoset. No tupli vuot tarttis. 400. Onko Lapin kultaa? Ei oo. Ei oo. No montako Lapin kultaa? No 12. 12 oikein. Marlboro. Ei tarvitse. Lapin kultaa. No hetkinen.
Pöytiin tarjolla. Olin onnellinen, muistoasi säilymän vuosien vaan, iltahetkeni se kaunistaa. Oikein paljon korkea. Täällä on muuten valmis sairaala, mutta viemäröinti puuttuu, ettei oo paljosti. Ja kun ajattelee tää nosturi, mikä tää Charlie Albatrossiin nyt nosteli, niin sit on alettu rakentaa vuonna 80, 93 se tuli valmiiksi. Tässä näkyy oikealla puolella tää telakka, missä nää tekee näitä. Tässä on valmistunut tää nosturi. Tässä on Muksulle kaikenlaista lahjaa. Löytyy polkuautoa, potkukelkkaa ja tällaista pientä. Siellä on emännälle löytyy turkkia ja tämmöistä halvalla kenkää ja muuta. No siellä on kaikki. По-русски понимаете? Знак висит 60 километров. No paljon se oli. Meillä oli mennä 65 vauhtia. Kaverin kone näyttää aina 8-5, ihan sama mitä vauhtia. Paana maksu. Ei sillä ollut edes tutkaa, se piti vaan paperilapulle 85. Viilisi on tullut ahneemmaksi. No nyt ne oli jo rahaa, ennen siinä riitti ihan joku kaljatölkki tai tupakka tai... Nyt ahneemmiksi on tullut. Ne pysäyttelee ihan huvikseen ja... on... Se on se 3-5 tuhanteen ruplaa, ihan sama mitä vauhtia. Ja... Se on aika mielivaltaista touhua. Ehkä tänään vähän alempana liidetään, mutta kerran vielä koneasti kiiretään. Ratokotkat lentää joskus matalalla, sulat kuivina ei säily maailmalla. Mutta turha siitä itselleen on motkottaa, kotkat kiitää. Olkinon pihalla voi olla niin hollantilaisiakin, niin niitäkin voi varmaan tässä haata. Niitä on mennyt 7 tämän vuoden aikana. Hollannissa tulee paljon elektroniikkaa ja muuta, siellä on Philipsin tehtaat kanssa tällaisia, niin niitä tulee Hollannissa paljon, niin näitä ne ryövät. Elektroniikkaa on niinku, niillä on kiikarissa pääasiassa. Nehän on helppo myyä. Ja... niin jos on kuin kahvikuorman kiviä, niin eipä se taja mafia lähteä purki kerrallaan niitä myymään. No sen jälkeen kun tää tulli on mennyt näin tarkaksi, niin pakkohan tämän mafian on jollain tavarassa saada. Että nythän se ei auta, kun vie sit koko kuormaa. Voi ei enää päästä niinku valtioon kusettaa. Joo, nyt aletaan tulee Olkiinoon. Eikö mä käydä kahvilla? Huomenta! Huomenta! Nukkumaan! Ei, kahville! Kaikki! Otetaan. Ajatus on vaan miesten ja sen juman.
Well, sometimes you have to wait a long time at the customs because the documents is a problem to get them ready. Or there's no permits. They don't have import permits to get into the country. My colleagues stand there for 9 days because he had chickens, deep frozen chickens for Moscow, and they hadn't an import license at the border. Kerro peili, onko Bill Haley? Tää on vapaa-aikaa. No niin. Yleensä otetaan silleen Mites pieniä. sulla on rekka tässä myöskin? Se on tuossa mulla kadulla parkissa. No miten kauan sä tässä Olkinossa oot ollut? Ei mä ollut vuorokauden. No, onko sulla jotain probleemia, kun et pääse... Mulla on pieniä paperiongelmia. Mun pitää saada tollaset... No, sanotaan pummaska probleemi. Viski uidaan. Pinska. No tää sopii tää Venäjä silleen tyylille ja tavoille vissiin parhaiten. Tää ollaan tää suden luonto ja sakaalin ruokavalio ja katepillarin sisustelu. Joku isompi dirikka kerran on. Tommonen Volvokin. Käydään tän kasankaan kysymässä nyt, että mitäs tehdään. Его, наверное, снимают вот с самого начала, понимаешь? Как вот он выехал там из Финляндии, короче, как едет, и как-то вот... Алло, Вик. Ну, привет. Я что тебя беспокою? Значит, по Vista Trading. Они непосредственно к грузополучателю едут, да? Tän kylän jälkeen alkaa tää Tosna. Nää ei voi olla mitään lämpöisiä nää mökit kyllä talvi. Suomessa jos asuis koirat tollaisessa koppissa, niin kyllä siihen nää vihreät puuttuis viimeistä. Tää eläinsuojeluporukka. Täällä ei oo millään mitään väliä, sillä ei oo niin... Just nää työajat ja nää ei oo niin tarkkoja. Ei tarvitse mitään kiekkoa tuijottaa. Riittää sen, että lähtee töihin kun herää ja käy nukkuu kun alkaa väsyttää. Jonkinlainen villiitä. Joo, no sattuu, jos oikein juovuksissa ole, niin ei se käytä pimeälläkään valoa. Kyllä näitä paikkakuntalaisia näkee aika juovukkeessa väliin tässä näin, kun
katsoo nyt jossa on, niin tää, minne menee, missä mökin yövytään, niin siinä on näitä paikkakuntalaisia kattoo, siinä on kamatsia ja vaikka minkälaista paikkakuntalaista autoa ja kaikki lotkii siellä viinaa ja ennen kuin lähdet itse nukkuun, niin ei siellä pihalla ole yhtään paikkakuntaa. Ne on autoinen ja lähtenyt jatkaa matkaa tai kuka minnekin. Onko se monen aikaa tullut rajasta yli tänään? Aikaa. Joo. Mä tullut jo aamulla. Se meni rajalla, kun pääsi läpi. Ei oltu varmaan semmos varttituntia siinä rajalla, kun tultiin yli, niin Ryssän puolellakin. No, me topataan tuon torsokkiin tankkaamaan, jos siinä nyt on lientä. No, tää on pois. Ei saatu ainetta, ei ollut. Oli akka nukkumassa, vetä verhot eteen ja... Ätkö satot tuossa tullessa? Mikä? Ätkö sä satot tuossa tullessa? Ei, mulla tullut ainakaan. Oho. Yhdet sakot saatiin tossa noin niin ennen niin Pietariin. Joo. Mä soin tukota on Yleensä nukun autossa. Hakkaan näissä se keskiverto hotellihuoneen Venäjällä kumminkin. Lämmitys on ja ei oo torrakoita eikä muita. Terve! Terve! Mistäs tulee? Moskovastapa, sieltäpä tulen. Olen niinku paikalliset, niin parhaiten pärjäät. Ei mitään muuta kuin oo ihan niinku ryssä suoraan sanottuna, niin parhaiten se sille menee. Ei oo mitään ongelmaa. Meniskään toikaan Suomessa läpi tollain. On ne perkeleet elos kumminkin aikana. No ei se oo kanankaan elämä helppoa Venäjällä. Tää tienpää näkee kaikenlaista ihmeellistä ja omituista. Mitä ei kyllä missään ihmisten ilmoille ei saatu silmään. This is Radio
$100. No siinä on mulkku perkele. Kyllä se kuuluu niinku Suomeen. Oh. Yeah, so this is for the one container you have brought? Yeah, one container Vista ready. Okay. Which is the number? This is the container Yeah, number. the number, EMCU. EMCU. So, okay. So on our side also, we are ready. All the documents are ready. I'll hand you to Pyotr Nikolaevich. So he will take and even make the declaration today. We will start unloading today. I think so, yes. Oh, in this house? No, we are not sure. The time, you might need some time at the custom declaration. Otherwise, we are ready. Yeah. Our all documentation, everything is ready. По автогонкам в классе Формула-1 через несколько секунд после старта сошел с трассы один из главных претендентов на победу Айртон Сенна. В его отсутствие победил немец Михаэль Шумахер. Он прошел трассу нового японского автодрома Танака, инших машин смогли дойти до финиша. Вторым пришел Герхард Бергер из команды Феррари. На третьем месте Рубенс Баррикелло из Джордан. В чемпионате после двух этапов лидирует Михаэль Шумахер, 20 очков. 7 очков у Баррикелло. Сколько километров? Куда? Сейчас сюда? 5 километров. Ja sit tässä naurataan, miksi näiden autot näyttää maastolla. En mä enää kovin pitkälle voi mennä. Eikö nää nyt säämärit saa varastoa lähempää? Ei helaa. Tonne vai? Toi vitun möllikki. Se on se paska tie. Kolka kilometriä. Полтора километра. Сейчас на блоку. Jos ei tuo äijä olisi mukaan, kyllä mä väittäisin, että mulla eksy. Siinä on varassa. Mitäs sinne pääsee, kun siinä on tommonen härveli? Muistoasi säilytän vuosien taa, iltahetkeni se kaunis maa. On mulle rakas yhden lupaukses tuo, vielä hellästi se soi. Pyörän paksulla oli mutaa tossa, kun mentiin. Lupaukset pettävät, tiedän jo sen. Välitä vainen, olen onnellinen. Muistoasi säilytän vuosien taa. Iltahetkeni se kaunis maa.
ei teillä kyllä ihan aika perkeleen väsynyt pitää olla, jos täällä ryskytyksessä nukahtaa. Idiootti, perkele puhuu suomea. Finlandia, Finlandia. За переводчика сейчас переводчика вызову, 100 марок будешь сейчас платить, понял? Вот так. Ты будешь платить, пошли за мной. Меня фотографируйте. Не хотите? kuin yksityisellä sektorilla on työntekijöilleen. Työntekijäjärjestöt suhtautuvat rahastojen perustamiseen myönteisesti. Poliisi on nyt tiivistämässä etsintärengasta illalla piirityksestä karkuun päässeen kotkalaisen varusmiehen Mika Murasen löytämiseksi. Parhaillaan poliisi vaihtaa miehistöään. Suuri osa etsijöistä on ollut mukana jo aamusta. Okay, let's shut him down. Okay, let's break it up. All right. Bring it in. Too much stress in areas HK3 and HK4. There's a new irregularity.